Joo, kun mä etsin nyt tuota virtalähdettä tuohon mun palomuuriin, niin mä löysin tuolta kaapista jotain todella outoa. Aivan käsittämättömän outoa. Nimittäin tämmösen. Tämä on vanerissa kiinni, tai tämmössä puupalassa, vanerissa, juu. Tää on... Mä en tiedä mikä tää on. Tää on joku kone. Mut siis... Mä en muista tästä kyllä mitään, että mä olisin tämmösen joskus väkertänyt. Miksi mä olisin näin tehnyt? Mut jotenkin tässä tulee kyllä mieleen, että tää voisi olla... Tää voisi olla Tonin. Mut miksi on täällä? Siis tää löytyy tuolta mun kaapista, missä mä pidän kaiken maailman elektroniikkaa. No niitä nyt löytyy vähän joka puolelta. Tää on itse asiassa väärässä kaapissa olikin, mutta miksi tää on mulla? Ja kun mä katson tätä tarkemmin, niin tää näyttää... Tää emolevy ja kaikki näyttää siltä, että tää olisi samanlainen kone, mikä toi mun palomuuri on tällä hetkellä. Eli tässä näkyy, tää on vähän vääntynyt tai taittunut tää emolevy, mutta en mä tiedä onko siitä haittaa. Se on, kun se on tuommoisella alustalla niinku tossa. Jaa. Muistiakin siellä on. Katsotaas mitäs muisteja ne on. Me katsotaan sitä kohta tarkemmin. Nää on jotain HP. Kyllä tää niinku HP kone on ilmeisesti sitten, kun niissä HP logot löytyy. Mutta tää on kahden gigan DDR3 ilmeisemmin tietenkin, joo. Ja tää on sit varmaan kanssa kahden gigan. Tää on 4 gigan. Katos vaan, 4 gigan muistikampa sit siinä. Mikäköhän juttu tässä on? Tällaisista joskus löytää. Mut mä oon kiinnostunut tästä, kun mä näin tämän näin. Sit mä olin niinku, mä nappaan tän tästä näin. Sieltä tuli tällainen koko höskä mukana sitten. Mikäköhän tää homman nimi tässä on? Mulla on nyt pakko kysellä, että mikä... Mikä tää on? Joo. No ei, ei. Jatketaan säätämisiä täältä tähän.